Joka joulu useat suomalaiset joutuvat pulaan liikenteessä. Rengasrikot ja keliolosuhteista johtuvat autojen hyytymiset ovat tiepalvelumiehille tuttuja. Tiepalvelumiehen ja hinauskuljettajan päivä on hyvin vaihteleva ja pyhät tulee, pakkaset tulee ja silloin jostain aamusta iltaan illasta aamu ja palvelukeskuksessa puhelinlinjat soivat ja ihan virranannosta renkaan vaihtoon, auton hinausta korjaamolle, ihan kaiken näköistä, mitä enemmän pakkasta, sitä enemmän myystistä. Autosta kannattaa tarkastaa muutama seikka ennen liikkeelle lähtöä. Jos aloitetaan alhaalta ylöspäin, niin renkaat, siellä on ilmaa riittävästi, myös lisääntyneen matkatavaran myötä. Ja renkaat on kunnossa, niissä on pintaa, ne on tuoreet. Sitten mennään moottoriin, riittävästi öljyä, jäähdytysnestettä, pissapojan nestettä, ikkunat on kirkkaat päältä ja ennen kaikkea sisältä. Ja siitä päästään aika pitkälle jo. Myös rengasteollisuutta huolettaa autoilijoiden rengasturvallisuus. Huonokuntoisen renkaan turvamarginaali on pienempi, ja mikä käytännössä ilmenee pitempinä jarrutusmatkoina, joka vastaavasti saattaa aiheuttaa ja Toinen juttu teki ihan, ihan risteeksi lähtöä ja paikaltaan lähtöä, niin on vaikeampaa huonolla renkalla. Mitä sinun mielestäsi alan teollisuus voi tehdä tälle asialle? Renkästelyllä tekee paljonkin, eli tuotekehitys on jatkuvaa, parannamme tuotteitamme ja koulutamme omia jälleenmyyjiämme, tiedottamaan myös kuluttajille tästä asiasta, että huomioikaa ja pitäkää huoli, että teillä on kunnon renkaat autossa. Ennen liikkeelle lähtöä kannattaa tarkistaa reitti perille saakka. Hyvä tietysti tietää, mitä sillä matkalla on ja varata riittävästi aikaa. Ja jos suinkin mahdollista, niin ajoittaa oma liikkuminen vähän muuhun aikaan kuin kaikki muut liikkuu. Ja aktiivisesti matkalla seurata, missä on. Että jos tulee, tulee, sitten ongelmia ja jää tiesivuun, niin tietää, missä on. Myös suomalaisten kuskien vireystila ja metsän eläinten huomioon ottaminen huolettavat tiepalvelumiestä. Metsän eläimet on aina riski ja, ja tota, pimeällä liikuttaessa niitä ei tahdo nähdä. Että tietysti se, että autossa on kunnon renkaat, pystyy jarruttaa ja väistää, niin auttaa. Mutta kyllähän viisasta on pitää taukoja niin, niin kuljettajan kuin matkalaisenkin. joulumieli, reipas mieli, pirteys ja jätetään stressi kotiin. Mennään rauhassa sinne, minne pitää mennä ja aloitetaan jo fiilistelymatkalla ilman kiirettä.